Nyt on teemana rakentaminen ja remontointi, vähän out of the box juttuja. Työnnätkö sut vähän tonne seinään? Älä Hip hei ja hurraa! Tervetuloa Kumiliikan erikoisjakson pariin. Meillä on nyt tää uusi pajatila täällä ja nyt olisi kova into ja vimma saada toi valutila kuntoon ja lähdetään seuraamaan sitä, kun ammattilainen on hommissa, nimittäin priimaa pukkaa. Ei vittu. 150. Löydettiin pieni haaste tuolta noin hieno lautaverhoilu yläpuolelta, eli tuolla on naapurin pajatilat tuolla seinä toisella puolella. Tuolla on tollanen vajaan metri rako ja tunnetusti meidän pajatilasta niin saattaa irrota pienet kärryt. Niin nyt meidän tavoite ja tehtävä on tiivistää toi. Mutta eihän tää mikään ongelma, kun tietysti meikäläinen työjohtaja tässä ja Jani vielä Hanslaakerin taas noin, niin eihän tässä ole mitään niin tää on 10 minuuttia, ehkä vartti, niin tää on tehty. Mutta aletaan hommiin. Nyt mulla kävi tietysti mielessä, millä pystyy me saadaan porastua tuonne niinku yläpuolelle. Niinku tiedätkö ne pystytaupat. Ymmärrätkö? Ja tää vaikka alapaa ton sivun niin tollasella yhdellä laudalla niin nätiksi. Jos ymmärrät, niin kun meidän pitäisi päästä poraa kulmarautoon. Niin... Millä ne tukee tuolta ylhäältä? No ei vittu oikein niinku millään. Kyllähän se olisi optimi, kun sais tonne kattoa kiinni. Miksi pitäis täällä? Et saahan pystytaupat kiinni tuohon kertopuun päälle. Miksi nyt voi alkaa? Ai niin. Ei vittu, se homma sujuu. Sit saat apinoida ja lähteä ylös. Mä en sinne mene. Se on kerrasta minttiä. Mennään tänään syömään tohon uuteen raflaan. Mikä uusi? Siinä, missä haettiin tikkaa. Oh. Se on ihan siis yllättävän hyvä. Pysyykö se siinä? Pysyy. Noniin, sit toivotaan parasta. Ei varmaan me. Niin nyt, miten se? No miten meni? Ei saanaa. Niin tosta ei vittu. Äijät kun tekee, niin se on sillä hyvä. Jumalauta. Vittu, ei voi paremmin tehdä. Joo. Ai. Nythän se kannattaa tehdä tää johonkin muuhun. Vaikka tähän. Toi levy. Eli mistä? No niin, nyt ollaan siinä vaiheessa tätä niin kuin meidän maalaus kautta valutilan remonttia. Eli tän tarkoitus on saada tästä tämmönen alipainetila. Niin mistä sitten ei tule mitään huonoja kaasuja toiselle myymälän puolelle, niin nyt ollaan tonne ylös tehty jo levyt, vähän vielä viimeistelylevy tehdään. Kohta vedetään ihan semmonen tasoitemassa tonne noin ja vedetään noin reunat ja välit ja muut tilkitään, niin ei mene höyryy pois. Kiitos. Mä keskityn viittaa siihen, että mun pitää... Mitä vitossa mä uskallan tänne?
Jumalauta näin. Hei, se älä kuvaa. Saatana. Hei, tule. Tällaiset hommat on ihan perseestä. Näkyykö toiselle puolelle valoa miten? Sinun puolelta oikean puolimaista, niin ollaan... Ihan sieltä teistä vasemmasta reunasta ja ylhäältä, sieltä näkyy. Okei, mutta ei näy oikeasta reunasta. Ei näy. Okei, no se, me ollaan puoleen väliin levyä tilkitty. Noniin, hyvä näyttää. No niin, hyvä. Joo, sen verran voin sanoa, että tää ei oo mitään lastenleikkiä tää homma. Tää on koville karpaaseille. Saatana. Vittu. Siisti suus. Ai saat. Sori kun valitan, mut nyt on vaikeet. Tilannepäivitys. Ihan helvetin raskasta. Eikä oikein ajatus kulje. Tai kulkee, mutta ei ole samaa tahtia kuin mitä pitäisi. On vähän vaikeet. Poikki. Hei, sun pitää nyt tulla pitää. Hitto. Toivottavasti vieheet on mieleisiä. Niin eteen tehdään tällaisia hommia. Loppuyhteenveto. Remppaaminen on ihan perseestä, sen mä voin sanoa kyllä, ei ihan tosi raskasta. Mutta kyllä tos nyt syntyy. Ja tommonen niinku joku kipsilevyseinäteko ja kittaamiset ja muut, niin tuolla 100 metrin korkeudessa, niin pikkasen ahistavia. Ja kroppa on ihan jumissa. Ja oikeastaan niinku yhteenvetona, niin voin sanoa, niin todella toivon, että ostatte näitä sädejä. On meinaa välillä hassu kuvitella, että tossa noin vetää naama pölyssä ja maalissa ja sormet verillä, niin sitten havahtuu oikein siihen, että mitä hittoa tässä oikein tehdään. Funtsiin, niin noin kumilötköjen takia. Tietysti rakkaudesta lajiin se on selvä, mutta niin, mulla on teille tehtävä. Menkää kauppaan ja ostakaa noita kumeja, niin tälle tulee joku tarkoitus. En mä tiedä. Hauska päivähän tää oli kyllä kaikkinensa, mutta tavallaan kun lähtee täysin ilman vailla suunnitelmaa rakentaa tällaista uutta, niin onhan tää enemmän ja vähemmän koomista töhellystä, mutta lopputulos varmaan tulee olemaan ihan tarkoituksenmukainen. Mutta kaikki yhtä, hei kiitos kun jaksoit taas olla kuvaputken päässä, niin tämähän oli lystiä kuitenkin. Ei siinä. Jatketaan näistä ja tää remppahomma, niin varmaan voisin kuvitella, että jakso tai toinen tehdään vielä, kun jos ympärille katsoo, niin tässä on ihan pikkasen vielä hommaa, niin pari päivää saattaa vierähtää. Mutta ei mitään, kiitoksia, kuulemiin.